Hei, tervetuloa eläinfysiologian ja histologian pariin, jossa nyt lähdetään käymään viimeistä isompaa ryhmää läpi, eli immunipuolustusta. Immunipuolustus me tarvitaan siihen, että me eläimethän ollaan hirveän hyvää ruokaa. Me, toisaalta meillä voi olla petoja, jotka syömme, saalistaa meitä, mutta sitten toisaalta meillä voi olla sisällä loisia, jotka mielellään elää Meillä on älyttömän hyvä elimistö, vaikka tämmöinen ympäristö, tämmöinen ihminen, 37 astetta veressä on sokeria koko ajan. Varmasti on hyvä kasvatusalusta bakteereille. Tai sitten meillä on viruksia, jotka ei pärjää ilman, että niillä olisi joku isäntäsolu. Ja jos näitä vastaan ei taisteltaisi, niin se lyhentäisi meidän elinikää ihan olennaisesti. Ja sen takia me tarvitaan erilaisia mekanismeja, joilla me pystytään tuhoamaan niitä. Tu ja ne pitäisi ensin tunnistaa, ja sitten ne pitäisi pystyä tuhoamaan, että tässä on bakteereita, ne pitäisi vaikka äh, fagosytoida ja hajottaa. Ja idea tässä on se, että me pitää tu erottaa, mitkä, meidän sol mitkä solut on meidän omia soluja, ja mitkä on vieraita soluja. Ja sitten meillä on tämä tuhoaminen, joka voi tapahtua kahdella eri tavalla. Joko se on semmoista synnynnäistä, tai sitten se on semmoista opittua. No, tässä taudinaiheuttajia vastaan taistelussa meillä on kolme erilaista vaihetta. Meillä on ensinnäkin ulkoiset puolustusmekanismit, sitten meillä on tietenkin sisäinen puolustus. Ja sitten meillä on vielä tämä hankittu immuniteetti, eli tämä opittu vasten selkärankasilla. Ää, ulkoisista puolustusmekanismeista ehkä yksi tärkeimmistä on iho. Se ei ole pelkästään sitä varten, että me ei kuivuta kun me ollaan tämmöisessä terrestrisessä ympäristössä, vaan ihan jo pelkästään hy hyvä esimerkki on siitä, että jos on isompi haava ja sitä ei kunnolla saada hoidettua, niin sieltä varmasti lähtee sinne verenkiertoon kasvamaan kaikenlaisia bakteereita ja niin edelleen. Toinen, mitä meillä siinä on, niin meillä on limakalvot. Siellä limakalvoissa me tehdään se ympäristö sellaiseksi, että erilaiset että muut organismit ei pysty sieltä sitä kautta kulkemaan. Ja sitten meillä on erilaisia eritteitä. Me eritetään hikirauhasia, talirauhasia ja, ja, ja voidaan erittää limaakin niin paljon, että se vie mukanaan sitä, niitä taudinaiheuttajia. No sisäinen puolustus. Sieltä varmaan heti ensimmäisenä tulee mieleen, että meillä on syöjäsoluja. Eli meille tulee bakteereita ja sitten ne napsitaan pois sieltä. No tämä ei ole ainoa tapa. Toinen vaihtoehto on se, että me eritetään sellaisia proteiineja, jotka hajottaa mikrobeita tai estää niiden toimintaa. Sitten meillä on erillinen tulehdusvaste, jossa yhdistetään näitä paikallisesti. Että jos meillä tulee haava, ja sitten meillä on olemassa sellaisia luonnollisia tappajasoluja, jotka myöskin tappaa samalla kuin syöjäsolut tai ne bakt, bakt, äh, proteiinit, mutta tää, nyt tämä tuhoaminen tapahtuu hieman eri tavalla. Ja sitten meillä on hankittu immuniteetti, joka varmaan immunologiasta tulee ensimmäisenä mieleen, ja siinä on kaksi vaihetta. Meillä on toisaalta tämmöinen vasta-aineella toimiva tämmöinen humoraalinen vaste, ja sitten meillä on tämmöinen soluvälitteinen vaste, jossa on tämmöisiä sytotoksisia lymfosyyttejä. Okei. Okay. Meillä on tämä ulkoinen puolustusmekanismi. Tämä on semmoinen, mikä helposti tota, tästä immunipuolustuksesta unohtuu kokonaan, vaikka tämä on erittäin tärkeä. Me, me yritetään estää se, että niitä taudinaiheuttajia ei, mene, ei pääse meidän elimistöön. Ja siinä voidaan tehdä se mekaanisesti. Meillä voi olla vaikka ihossa. Tommasta, epiteelisolukkoa, jossa solut on niin tiiviisti toisessaan kiinni, jolloin ka sieltä ei sitten välistä pääse niitä taudinaiheuttajia. Tai sitten me tehdään se ympäristö sellaiseksi, että se tuhoaa näitä taudinaiheuttajia. Ja näihin ulkopuolustusmekanismeihin tietenkin kuuluu iho, mutta myöskin erilaiset limakalvot. Siihen myös vaikuttaa se, että me eritetään vaikka talirauhasista ja hikirauhasista erilaisia happamia eritteitä, tai että meillä on syljessä, ja äh, tota, kun me tulee tätä limaa, niin se tulee tämä huuhteleva vaikutus. Me viedään niitä äh, tota, taudinaiheuttajia pois, tai pistetään ne vatsalaukkuun, ja sitten siellä on vielä hajottavia tämmöisiä lysotsyymejä, jotka hajottaa niitä prokaruotteja. Ja meillä on tätä verekarvoja, vaikka jossain hengitysepiteelissä, Ja sitä kautta me saadaan sitä limaa kulkemaan sinne suuntaan minne me halutaan. Ja jos me saadaan ne niiltyä, ne taudinaiheuttajat vaikka suusta, niin silloin me saadaan ne tonne mahala mahalaukun erittäin alhaiseen ph ja todennäköisesti ne taudinaiheuttajat saadaan siellä tuottua. No, Teiden lisäksi meillä on tietenkin tätä imu imukudosta. Meillä on olemassa imusuonet, joita me käytiin läpi vähän siinä verenkierron aikana. Eli hiussuonista me pusketaan nestettä tuonne kudoksiin ja toivon mukaan se otetaan kaikki takaisin. Mutta se kaikki ei oteta takaisin kuitenkaan ja se loppu silloin sit kerätään sieltä imusuonistoon mihin ne imusuonet menee, niin ne menee sinne imusolmukkeisiin. Ja sitäkin käytiin vähän verenkierron kanssa yhteydessä. Eli sieltä meillä on tämmöisiä pallosia, sentin kokoisia tai jotain tällaisia iso, isommillaan. Ja, ja, ja sinne tulee niitä imusuonia. Ja sitten siellä on paljon näitä tota, imunipuolustukseen liittyviä soluja, jotka, jotka tunnistaa sieltä taudinaiheuttajia ja rupeaa tuhoamaan niitä. No sitten tähän liittyy kitarisat ja nielurisat, mutta myös joitain tämmöisiä vähemmän, ole, to, vähemmän tota, e, helposti muistettavia e, immunipuolustukseen liittyviä, liittyviä kudoksia, niin kuin vaikka ohutsuolessa on oma tämmöistä imukudosta. Ja me, sitten meillä on im, e, umpilisäkekin siellä. Ja sitten kaksi asiaa, mitkä vielä kannattaa muistaa tästä immunipuolustuksesta, on se, että meillä on kateenkorva ja sitten meillä on perna. Eli nämä liittyy siihen, että me säilytetään ja kypsytetään näitä erilaisia immunipuolustuksen soluja ja niin edelleen. Okei. Okay. Im Siinä oli kaksi erilaista kerrosta. Siinä on, on kuorikerros joka on tämmöinen tummempi, ja sitten siinä on ydinkerros. Siinä kuorikerroksessa on paljon näitä T-lymfosyyttejä, ja sitten siellä on semmoisia reaktiokeskuksia, joissa näitä B-lymfosyyttejä erilaistetaan. Ja niitä B-lymfosyyttejä, saman lisäksi plasmasoluja ja makrofageja löytyy sieltä enemmän sieltä ytimestä. Ja siinä pinnassa on niitä palloja jotka on tämmöisiä B-lymfosyyttien erilaistumiseen liittyviä. Siellä on ensinnäkin semmoisia tiiviitä palloja, semmoisia primaarisia reaktiokeskuksia, jotka ovat tämmöisiä B-lymfosyyttien kasaumia. Ja sitten sieltä alkaa tulla, tuossa vasemmanpuoleisessa alkaakin näkyä, että siellä on tämmöisiä vaaleampia alueita. Eli silloin ne B-lymfosyytit rupeaa muuttumaan plasmasoluiksi. Ja jos meille tulee tulehdusvaste, vaikkapa flunssa, niin silloin nämä imusolmukkeet saattaa rupea turpoamaan. Sehän pystyy lääkäri kokeilemaan, että, että, on imusolmukkeet, onko ne, onko ne normaalikokoiset vai onko ne kasvanut. Ja se, jos ne on kasvanut, niin se johtuu siitä, että nämä reaktiokeskukset on isontunut. Siellä on b ja nyt enemmän. No toinen, mitä, tuota, mikä liittyy tähän immunipuolustukseen, on perna. Pernassa on semmoista valkeaa ydintä, ja sitten siellä on punaista ydintä. Punainen ydin tulee, väri tulee, nimi tulee siitä, että siellä on enemmän sitä veren suodatusta siinä. Ja lisäksi siinä on tämmöinen kerros, joka ei ole ihan pelkästään tämmöistä pelkkää tavallista sidekudosta, vaan siellä on mukana myös semmoisia myofibroplasteja, jotka on sidekudossoluja, jotka pystyy supistumaan. Ja silloin me saadaan paremmin tämä imukudos siellä liikkumaan ää, nesteet ja niin edelleen, kun, kun siellä on tämmöisiä supistuvia osia. Ja sielläkin näkyy tämmöisiä pallosia, ihan samalla kuin siellä imusolmukkeissa, ja jos tämmöisiä värillisiä palloja näkyy mikroskooppikuvassa, niin voisi kuvitella, että nämä on tämmöisiä reaktiokeskuksia. Ja siellä on aika paljon erilaisia se on tämmöinen punaisen ja valkean alueen raja, jossa on hirveän paljon makrofageja, dendriittisoluja, lymfosyyttejä. Ja katsotaan seuraavilla videoilla, mitä nämä, mitä nämä erilaiset solutyypit tekee. Kiitoksia.